No niin, morjesta vaan YouTubessa ja nuhuri täällä jälleen kerran tutoriaalivideo parissa, eli tällä kertaa käytäisin läpi tällaista ohjelmaa kuin World Painter. Eli tässä jaksossa mä käyn läpi kaikki ominaisuudet, mitä tätä ohjelmalta löytyy. Eli no, mitä mitä puhetta, niin eiköhän sitten aleta kahtelemaan. Eli aloitetaan ihan ensin tätä työkaluhyllystä. Eli ensimmäisen meillä on Race, Rotate Pyramid, Race Square, Rotate 45 degrees pyramid out of the ground. Eli 45 asteen kulmassa oleva pyramidi nostaa maasta. Eli tää on täältä vaan. Täällä pyramidissa on näillä mitään väliä, minkä brushissa otat. Klikkaat voikin kohtaa ja pidät näppäintä pohjassa. Niin se tekee pyramidi. Täältä tosiaan alhaalta näkyy kerros, location, eli hiiren, siis koordinaatit, eli jos sulla on iso maailma ja sä haluat esimerkiksi päästä nopeasti jonnekin paikkaan, ja sä voit katsoa täältä näin hiirellä koordinaatit ja generoinnin jälkeen tehdä command block, jonka avulla sä teleportaat sinne koordinaatteihin. Materiaali, eli mikä blokki se on, tää on sandstone, koska se on pyramidi. Sitten biome. Eli biomi on plainsia, kaikki täällä. Täällä on riveriä, beachia, plainsia, muut täällä jokka. Mitä tää on? Sä tuli tyttiä sieltä. Tää on vaan myöskin beachia, mutta tää on kive. Sitten. Joo, muulla ei ole mitään väliä. Sitten. Eli sitten tämä toinen pyramidi, no tämä on muuten samanlainen, mutta se tekee sen suoraksi sen pyramidi. Jep, sitten meillä on Viewsissä. On tämmöinen kuin Show 3D View. Eli kun me sitä painetaan, niin me saadaan tämä tämmöinen 3D-näkyvä tästä meidän maailmasta, että me nähdään vähän sivusta päin, että miltä se näyttää. Tästä löytyy kääntömahdollisuus 90 astetta joka suuntaan. Zoomi ulospäin, oletukseen, zoomi sisäänpäin, sitten kuvaksi, eli tallentaa kuvan tästä. Eli täällä sä voit esimerkiksi, jos sä avaat ohjaamalla jonkun Minecraft-mapin, niin sä voit tämän avulla ottaa sitä kuvan ja laittaa vaikka jonnekin, en mä tiedä, foorumeille sitä sun Minecraft-maailmasta. Sitten View spawn locationiin, eli jos on iso maailma, niin tämä hyppää sen spawnille. Ja sitten käsikohtaan, eli originiin, eli 0-0 koordinaatteihin, joka on keskellä mappia suurin piirtein, koneen tuossa noin on 0-0 alkuperäisen spawnin kohdalla näkee. Jep, muuta tässä ei olekaan. Sitten tässä näkyy ilmaisuutta. Joo. Ja siinä on 3D-viewi. Mä laitan sen tuonne toiselle näytölle talteen. Ja sitten viewistä, niin no totta kai sä voit tätä layouttia muuttaa siirtämällä näitä työkaluhyllyjä ja kaikkea muuta. Sä voit sitten tallentaa noin. Näköjään kaksoisklikkaamalla se palaa oletuspaikalle. Mun ei tarttuntoa tehdä, mutta joku voisi sen huomata tarpeiseksi ja sitten resetoi sen tähän normaali perusnäkymään ja tallentaa sen tämän layoutin. Sitten configure view, eli grid. Saadaan ruudukkaavuksi. Sen saa myös täältä viewsista mun mielestä jostain. Sen tarkkuus tai koko. Eli jos tää on 100 blokkia aina 100 kertaa 100 blokkinen. Onko se muuten 100 kertaa 100 niinku hetkonen tuossa on. No me katsotaan sitten. Eli sitten nämä korkeuskäyrälinjat. Mä tykkään normaalisti pitää sitä aika korkeana. Se auttaa vähän tarkempaa tämmöisiä hahmottamisen kartasta, mutta niin kuin joku tämmöinen 10 voi olla hyvä. Mä tykkään pitää sen niin kuin jossakin 5.
aika usein. Sitten image overlay, eli no, näytetään joku kuva täältä. Mappedata roaming.minecraft screenshot, otetaan tuosta vaikka tommonen kuva. Tietysti tulee tämmönen kuva päälle, eli jos haluaa vaikka jonkun kartan tähän päälle ottaa, niin sä voit sen kartan niin kuin rajojen mukaan piirtää sitten sen maailma. Tämä on ihan hyödyllinen myöskin, jos haluaa jotakin oikea maailma juttua tehdä. Ja sitten voidaan skaalata sitä pienemmäksi ja suuremmaksi. Ja sitten läpinäkyvyyttä voidaan lisätä ja vähentää. Joo. Sitten jatketaan tätä Viewsin käytiin ensin. No, sitten täällä ei olekaan mitään muuta. Zoomaaminen. Color scheme, eli värimaailma. No, näköjään lisännyt myös tämä DocuCraft-versio tänne. Nämä on ihan kivoja. Eri näitä teksturipäkkiä, mitä käytetään usein. SP-haksi, nyt näyttäisi tämä maailma SP-haksilla suurin piirtein. Jees. Mä en ole tätä muuten huomannut ennen. Ehkä pitäisi itsekin joskus käydä niin kuin läpi nää, mitä täältä löytyy. Sitten, eikä mulla ole käyty tulsesta pyramiidit ja sitten view, tää välilehti. Sitten meiltä löytyy flood. Elikkä, se jonkun tietyn korkeuden täältä mapilta täyttää vedellä. Elikkä jos mä klikkaan nyt, hetkonen, control Z totta kai, undo. Kaikki mitä sä oot tehnyt, eli täältä kun näkyy korkeus, jos mä otan vaikka tosta noin korkeuden 63, niin se kaikki, mikä on yhteydessä tässä ympärillä siellä 63, niin täyttää vedellä, mutta täällä esimerkiksi jos on 63 jossakin, niin tänne se ei mene, koska tässä on välissä korkeampaa aluetta. Eli jees, sama juttu laavalla. Sitten tuosta 3D-viivistä toisen näyttää tällä hetkellä. Joo. Mutta me ei laavaa tarvita tähän nyt tällä hetkellä. Eli sitten meidän ehkä tärkein työkalu, eli hey, rise and lower the terrain. Eli mitä tää tekee? Hiiren vasen näppäin nostaa, hiiren oikea näppäin laskee maata. Ja se tekee sen näiden brushien mukaan täällä. Eli täällä on erilaisia kuvioita, mitä sä saat tehty esimerkiksi. Toi on tommonen, no sanotaanko, ei minkään muotoinen, eli sanotaanko pikkusen randomi. Työkaluja siinä saadaan tehty kaikki, esimerkiksi vuoret, mä voin tehdä tällä, nostamalla nämä korkeiksi. Vedetään vaan pohjassa ihan sitten, että toi heitti on tuolta kuin tarpeeksi hyvä, ja sitten me katsotaan täältä, niin siellä on meidän pieniä vuoria. Mä käytän siihen tämmösiä kustavia brushei näiden vuorten tekemiseen, mutta. No, ne latauslinkit löytyy sitten siitä meidän mun mapin tekovideosta, jonka mä julkaisen joskus. Elikkä sitten on tommonen brushi. Kaikki muita kivoja. Jees, sitten tasoitustyökalu. Sä otat täältä korkeuden, esimerkiksi tosta noin nytten on korkeus 63, klikataan pohjaa, ja se tasoittaa sen. Sitten smooth, eli smoothaa aluetta, eli ne ei ole näin niin jyrkkiä ne reunat, eli taas nyt esimerkkinä tosta noin, tehdään tuohon tuonne pystysuora seinä. Kuten me nyt nähdään täältä meidän 3D-viewsista, jonka mä suljin vahingossa, niin meillä on tuo pystysuora seinä. Sitten kun me käytetään siellä smoothia, se tasoittaa sitä pikkusen. Jos me käytetään sitä tarpeeksi, niin sitten lopulta se näyttäisi ihan järkevältä melkein.
Sitten Race Mountain. Tää on oikeastaan tällä ei ole hirveästi mitään eroa. Eroa näihin tähän nostotyökalun muuta kuin että tää käyttäytyy pikkusen eri lailla. Ja sitten kun tämä saavuttaa tietyn korkeuden, niin tämä vaihtaa blokkia, eli ensin mutaa, sitten stone ja sitten tuohon, tuohon lumen. Yes. Eli siinä on meidän vuorten nostotustyökalu, ja sitten kaikkiin näihin kolmen vaikuttaa myös täältä näin tämä rotation, eli se kääntää tätä brushia. Tämä on kiva ominaisuus. Ja sitten intensity, eli kuinka nopeasti se toimii, eikä jos mulla on intensity korkea, ja mä klikkaan tuohon noin, tuolla nostotyökalulla vaikka, niin se nostaisi tosi nopeasti. Jos mulla on intensity tosi pieni, niin siinä menee ikuisuus, kun se sitten nostaa. Jep. Sitten. Spawn. Spawnin paikanvaihto. Laitetaan tuonne pyramidin päälle, kun siinä on hyvä paikka spawnata. Se on aika itsestään selvä. Punainen pisto on spawni. Sponge. Eli täällä pystyy kuivaamaan aina tämmöisen alueen tämän brushin kanssa vedestä. Eli tuolla noin vettä, niin me voidaan ottaa vedet pois, koska me tykätään vedestä, koska vesi on märkää. Ja sitten sen jälkeen Global Operations. Eli täältä nämä vaikuttaa koko karttaan. Eli sä voit täyttää koko mapin grassillä, niin sitten kaikki muuttuu, kaikki blokit, joka ei ole vettä, muuttuu grassiksi. Sitten on kaikkea muuta hauskaa. Mutta tätä mä hyvin harvoin käytän. Reset, Terran Tap to Default, Fill with. Täällä on kaikki. Nämä mä käyn myöhemmin läpi. Tässä on sen intensiivisyys, eli kuinka voimakas se on. Populate, eli kasvaa kaikki kasvit. Tämänkin mä käyn myöhemmin läpi. Fill with biome. Jollakin joksikin biomeksi muuttaa kaiken. Otan Mushroom Island, koska kaikki tykkää sienistä. Reset biomes to automatic, eli kaikki nämä biomit määrittyy automaattisesti silloin. No mä näytän. Eli nämä biomit muuttuu näihin normeihin, eli täällä on beachia ja sitten jossain täällä oli riveria, en tiedä enää missä. My global operationissa. Sitten reset all water or lava. Eli kaikki muutokset, mitä me ollaan tehty esimerkiksi veteen, niin kumoutuu. Ja nääkin mä käyn läpi myöhemmin, ne on myös täällä. Yes. Sitten me ollaan käyty läpi tää täältä, tää täältä, ja sitten tää View-valikko täältä. No, voitais käydä myös nää läpi, eli uusi maailma. Vanha World Panther-maailma, eli voidaan avata vanhoja World Panther-projekteja, mitä on tallettu. Tallentaa World Panther maailmana, eli niinku se ei ole Minecraft-mappi, vaan se on vain World Painterin niinku projektitiedosto. Ja sitten export to world, export the world to Minecraft-map, eli Minecraft-mapiksi. Se vie sen automaattisesti sinne saves-kansioon sillä nimellä, mikä sä oot antanut tälle projektille. Sitten sä voit avata sen vaan Minecraftissa ja mennä leikkivää sinne. Undo, redo, zoom out, normi, tää saan nyt näkökorkeus, zoom in ja mitä muuta. Edit the properties of this dimension, eli ominaisuuksia. Tätä mä en oikeastaan ikinä käyttänyt. Mutta tässä on esimerkiksi tämä mountain toolin, niin koska toi se muuttaa niinku sitä materiaalia. Tämä noisi hetkessä on semmoinen, että ei se ole ihan tasainen, eikä jos tämä olisi nyt tätä 187, tai no 219 tämä lumeraja, ja mulle ei tätä noisi hetkeä päällä, niin sieltä tulisi semmoinen tasainen rinkula sen vuoren ympärille, että se yhtäkkiä muuttuu kivestä
lumeksi. Tällaisia toi semmoisia pieniä säröjä. Rannat pystyy generoimaan, eli 62 layeria tulisi rannat. Ja nämä me voidaan käydä läpi myöhemmin. Nämä liittyy sitten myös eksporttaaminen, eli siellä kun meidän Minecraft-mappi sitten, no otetaan pois tätä ohjelmasta. Jäät nyt siellä jumi jonkun takia, herra ikkuna. Miksi sinä näin teet? Oho. Näköjään tässä on vielä kuin puki tässä ohjelmassa. No, ihan sama. Ei jäänyt tässä sinne häiritä. Sitten siirrytään näihin layereihin. Eli täällä on valmiiksi frost layer. Eli cover the ground with snow and turn water to ice. Eli lunta tulee maan päälle ja kaikki vesi muuttuu jääksi. Nyt meillä on jäisiä jääpaikkansa pyramiden hieno. Caverns, eli generoit sillä alueelle semmoisia normi Minecraft-luolia. Customs, eli nämä on periaatteessa ravineita, tai nämä on ravineita. Nämä on kaikilla kivat värit. Delicious, eli desidouduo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 u
nyt sinne kasvaa hirveä kasa nuorimetta, ja useimmiten tämä on semmoinen todella tiheä, eli periaatteessa on siellä puuta puun vieressä, eli tässä kannattaa käyttää pienempää intensity, heittää sinne vaan pieniä määriä, tai joku tuommoinen 50 on sopiva, just mitä mä käytin. Ehkä tämä menee kokeilemalla löytää sopivan. Mutta jos on esimerkiksi 100, niin silloin on ihan vierekkäin. Kuten näette, nämä on tummempi mä silloin. Yes. Pine, eli kuusi metsää. Swamp, suota. Eli ruohon väri muuttuu suon semmoiseksi ruohaksi. Sinne generoituu niitä suopuita, missä on nyt vainei. Junglee. No, kaikki tietää, mikä junglaa viidakka. Void, eli periaatteessa kaikki katoo tästä. Eli tämä pekäksi on semmoinen pudotus tuonne voidi, eli tässä ei periaatteessa ole mitään. Noin. Sitten resources, eli maan alle generoituu näitä resursseja, timandeja ja semmoista hiiltä, ironia, kultaa, mitä mut siellä oli. Gravelli, dirtti, käuska. Populate, elikkä. Hetkinen. Joo, elikkä tässä on vaan kaikki semmoiset erilaiset kasvit. Kaikkea muuta semmoista. Eläimet tulee muutenkin. Erilaisia kasveja. Sitten. Mennään biomes-asetukseen. Eli täällä sä voit käyttää erilaisia biomeita, eli täällä on plainsi. Eli periaatteessa tämä muuttaa ruohon väri, mutta ei tee puita siihen mun mielestä. Mä en ole ihan varma oikeastaan, täytyy koittaa. Kyllä se muuten puutkin generoi siihen. Joo. Eli plains, forest, swampland, jungle, birch forest, roofed forest, extreme hills, mushroom, Island-taika, megataika, mikä spruce-taika, savanna, mesa, desert, ocean, river, beach, stone beach, ice plains, cold, beach, bla bla bla, ice mountain, cold taika, netheri, endi ja sitten oma biomi. Eikä mitä täällä omalla biomalla sä voit tehdä, eli otetaan tuosta nätin pinkki. Eli jos mä otan täältä näin, mennään tehdä kun alue joksikin biomiksi, ja sitten otetaan täältä only on, ja biome voidaan ottaa täältä tämä meidän itse tekemä biome, kun mä löydän tuot custom biomet, ja me tehdään se muutokset vaan tälle meidän tekemälle biomealueelle. Yes, sitten annotations, joo, eli merkintä vaan, eli mä oon sanonut, että tonne mä haluaisin tehdä paljon vuoria. Periaatteessa tää kynä. Mä pidetään himmynaamaa tänne. Kartta.
Noin. Sitten mennään tänne. Täällä on meidän kaikki palikat. Eli terrain. Niitä käytetään taas niiden brushien kanssa. Eli me voidaan täältäinen aavikko, mikä tai kaktuksia. Tuonne tämä laavaa. Mushroom Islandi. Tää generoi semmoista mesa-biomia, eli kerroksittain ilmestyy erilaisia alueita tuolla kivasti. Sitten beachia. Kaikkea muuta kiva. Jep. Eli nyt me ollaan käyty kaikki nää läpi täältä tähän asti ja sitten erilaisia steinetkeleitä. Kaikki tykkää siitä, että himi on takana on keltaista. Noin, se on hyvä. Sä se suhtaa tässä tälläin. Noin, siinä on meidän hieno hymiö. Sitten custom terrain. Tällä me voidaan tehdä kaikki hienot agentapuin. Ja täälläkin. Ja no, taas tällä. Eli me voidaan täältä ottaa joku. Vaikkapa stone. Ja koska meillä on tulossa nyt siinä uudessa snapshotissa ne uudet stone-tyypit, niin me täältä voidaan vaihtaa data value. Esimerkiksi me on tietää, että granite on ykkönen. Vaihdetaan vaikka väri, esimerkiksi granitin väriseksi. Tästä näin. Granitti on jotakin tuommoista. No ei se kyllä läheskään ole tuommoista. Mutta silti. Ja sitten me voidaan käyttää graniittia normikiven sijasta. Jees. Eli täällä voidaan sitten tehdä kaikki semmoisia. Esimerkiksi jos me halutaan. No. Joo. Eli kaikki blokkeja, mitä täällä nyt ei valikossa ole, niin saadaan tuota kautta. Sitten täällä näin. Ah, ok. Elikkä. Itse asiassa mä en ole varma, mitä tuo tekee, kun mä ikinä käyttäen sitä. Who's this tool to respawn the player in the single player world player? Respawn after the death is broken. Ok, elikkä tän avulla pystyy niinku respawnaa pelaaja, jos on hajonnut jonkun takia. Ok, en tiedä miksi. Open custom brushes folder, eli tänne saadaan laitettu custom brushei, mikä mulla on täällä. Open plugins folder, eli plugineet world painteri, ja pidä sekoittaa Minecraftin plugineihin. Täytyy katsoa, millaisia se mut on, jos on jostakin hyödyistä. Biome viewer, eli me nähdään biomet pelkästään tästä seedistä, mikä meillä nyt on. Eli sä voit kertoa tämän seedin, eli kertoa vaikka seed 1. Täällä no, kumminkin voidaan selata eri biomeita, ja jos sulla on joku maailma, sä voit katsoa, että hetkone, että mitäs biomeet sinne generoituisi normaalisti. Että jos sulla esimerkiksi etsitte mesaa, niin sä voit katsoa, että no, tiellä on mesa. Mä en ole tietenkään käyttänyt tätä itse omassa maailmassa, koska tämä on huijausta. Mutta silti. Meidän helpissä ei ole mitään hyödyllistä, niin kuin, ei, niin kuin aina. External block IDs. Eli blokkeja, joilla on suurempi ID kuin Minecraftin normi. Eli jos jossakin modissa, niin saa modien blokkeja tehtyä tällä. Sitä mä en ikinä koittanut, niin. Niin. Mulla on turha kysy. Sitten korkeutta voi muuttaa, mutta Minecraft toimii pelkästään tällä, tai pienemmillä, eli jos se on suurempi, niin se Minecraft ei toimi. Se tarvitsee sen modi. Terrain on water levels. Itsestään selvä. Rotate. Käännetään koko maailmaa. Ja noin. Sitten.
Global Operations on sama, mikä oli täällä. Täällä on semmoisia juttu, mikä on muodessa valikossa samoja asioita, joka on hyvä asia. Sitten Add Nether, eli me pystytään Netheri tekemään tähän maailmaan. Ja tehdä sinne muutoksi Add Endi, eli Endi pystytään tekemään tähän maailmaan. Eikö hetkinen, ei kun jää jo, se pystyy vaan niinku muokkaamaan jo. Nether. No, nyt me ollaan Netherissä. Jep. Eli pystyy vaihtamaan näitä defaultti. Niin, sanois nyt, missä ollaan dimensioneja. Ja sitten add remove tiles, eli pystytään lisäämään suurentamaan aluetta mapin tekemisen jälkeen tuosta vaan add tiles, tai sitten jos me halutaan kun alue pois, niin sitten voidaan, no, wop. Tämä on muuten ärsyttävä, kun sä oot olleen. Wop. Damn it. Wop. Eikä voidaan tuosta noin vaikka poistaa. No. Eikä tästä. Nyt meillä on tommonen hieno maailma, ja tästä saa sitten generoimaan itse niitä. Jep. Elikkä sitten täällä on myöskin samoja työkaluja. Tässä on se on remote tiles. Nää me ollaan oikeastaan kaikki käyty läpi. Tässä. Tää näyttää millaisen alueen pelaaja näkee silloin renderista se faarilla. Toi hyödyn. Korkeuskäyrät. Grid. Ja jees. Onks me jotain muuta? Niin nää piti käydä läpi ja sitten vielä tää täältä. Elikkä, mä oon käynyt näin aika nopeasti läpi, mutta no tästä tullut meikko puolen tunnin videon, niin se on hyvä. Add or above, elikkä laitetaan blokki ja siihen blokin korkeudelle, tai sitä ylöspäin muuttaa materiaaliksi, mikä haluaa esimerkiksi, jos me tehdään tästä nyt nopea tämmönen vuori. Me halutaan vaikka tehdä tuonne tämmönen syvänne. Otetaan nopea tuosta laava pois. Eli jos me tää add or above vaikka nyt 200. Eli vaan 200 blokkina tai yläpuolelle ja me halutaan ruohoa, niin näkee kaikki kohdat. Ei kun jää se ei mennyt päälle. Add or above, eli nyt vaan 200 blokkia sen yläpuolella olevat alueet muuttuu grassiksi. Sitten add or below, sama juttu, mutta alapuolelle. Tai nyt vaikka sama 200. Noin. Sitten filter. Itse asiassa tätä mä en tiedä, mitä tää tekee. No, ihan sama. Tuskin mitä tärkeää on. Only on, eli vain jollekin. Esimerkiksi vaan veteen, vaan maalle, vaan jollekin terrainille, vaan jollekin layerille, eli layerit on nämä, vaan jollekin biomille. Except on eli kaikkialle muualle, esimerkiksi kaikkialle muualle paitsi veteen, eli pelkästään maalle, kaikkialle muualle paitsi maalle, eli pelkästään veteen, eli sen voisi myös tehdä tätä kautta. Sitten kaikkialle muualle paitsi laavaan, kaikkialle muualle paitsi lumialueelle, kaikkialle muualle paitsi aavikolle ja niin edelleen. Sitten tämä on kiva työkalu. Tätä mä käytän, kun mä teen vuoria ja kaikkea muutakin. Eli tässä on kun korkeuskäyrät, eli vaan semmoiset kohdat, missä maailma on tietyn jyrkkä, niin sen yläpuolelle tai alapuolelle se muuttaa blokit. Eli tämän avulla me saadaan esimerkiksi tehtyä sillä, että vain tietyissä kohti vuori seinämää on jonkin väristä kiveä. Tämän käyttö selvii sitten enemmän siinä mun mapintekovideossani, minkä minä teen. Ja sen mä oon selittänyt siinä ehkä. Tai mä en ole selittänyt sitä, mutta siinä on kyllä hyvä esimerkki siitä.
custom object layer. Tämä on kiva. Eli me voidaan ottaa esimerkiksi joku schematic file. Esimerkiksi täällä mulla on custom puita Vovista. Me voidaan niitä sitten lisäillä muuttaa niiden ominaisuuksia. Eli koska minä olen puita, niin mä haluan, että ne uppoa pikkusen maahan. Eli ne uppoa ne alpukkia maahan. Noin. Sitten me voidaan valita, mikä niitä kääntää niitä. Relative frequency, eli kuinka tiheässä niitä on. Ja tai tämä on nyt sen tiheys muihin näihin asioihin, esimerkiksi muihin puihin ja muihin puskia, pensasiin ja kaikkiin blokkeihin nähden. Tämä on vaikea selittää. Mä en pysty selittämään sitä. Random rotation and mirroring, eikä kääntää sitä randomisti sillä no niin, randomisti eri suuntaan. Ei tietenkään sillä ylös alas, mutta niin kuin pyörittää ympäri. Oliko tuossa mitään järkeä? Kyllä kai. Spawn on solid land, eli maalle, veden alle, laavaan alle, ilmaan, veteen, laavaan. Vain collide, eli millä se kasvaa, solid blocks, any blocks, tai nothing. Nothing oikeastaan, kun turhaan silloin se ei kasva missään, mutta eli any blocks tarkoittaa myös esimerkiksi vettä. Solid blocks esimerkiksi. Grassi, kaikkea muuta, kivi. Replace underground blocks, eli jos tässä on jotakin blokkeja maan alla, niin se, esimerkiksi nyt kun mulla on 4 kerrosta maan alla, niin se korvaa ne, mitä oli siinä maan alla, niin niillä blokkeilla, mitä tässä jutussa on. Juu. Etkö niin blokkeja? Kiva. Täällä on siis, jos siellä on pelkästään, niin pelkästään jos siellä on jotain kiintää, eli ei ilmaa, ja pelkästään jos saa ilmaa. Esimerkiksi silloin, jos sulla on puumissa pitkät juuret, osa menee maan sisälle, osa jää ilmaan, niin heti kun se koskee maahan, niin se katkee siihen, eli sitä ei jatku siellä maan alla. Mutta siinä asteessa se jatkuu, kunnes se on siinä ilmassa. Tämä on taas niinku vaikea selittää. Mä sanoisin, että helpoin tapa opetella tämän ohjelman käyttöön on katsoa tutoriaaleja. Tämmöisen tekee niinku tätä jokapäiväisesti melkein käyttää tätä ohjelmaa. Tai sitten koittaa itse. Sitten lehteen katoaminen, not decay, ei kato, decay, kato, behave exported, eli täällä näin sitten behave exported, niin mä oon taittanut tää, että leaves do not decay. Jep. Custom ground cover, eikä maan pinnalla saadaan lisättyä joku esimerkiksi ruusuja nyt täällä, kukkasia. Kukkasit tykkää kaikki. Thicknessi. Eli jos se on negatiivinen, ne uppoo maahan. Eikä nyt aina kun kasvaa kukka, niin se uppoo yhden blokin maahan. Joka ei ole kiva asia. Ja näitä mä en ole koittanut oikeastaan ikinä. Eli näitä mä en osaa nyt ohjeistaa. Underground pocket layer. Eli voidaan maan alle spawnata esimerkiksi TNT randomisti, niin kuin normaalisti spawnaisi oreja. Jos ei TNT olisi eri värejä, niin tässä saataisi muutettu ne. Tämän layerin nimi. Värin mielestä kuvataan, no TNT aina punainen. Ja sitten levelit, tasot, millä se ilmestyy kuinka tiheeseen ja okkuranse. Mä en oikeastaan, onko tämä okkuranse tiheys vai? No, en ole varma. Cave tunnel. Tätäkään mä en ole hirveästi käyttänyt tätä työkalua. Täällä saa tehty jättimäisiä tunneleita tuohon maan alle. Mutta koska mä en ole ikinä koittanut sitä, niin mä en tiedä mitä se tekee.
Combardeer. Tätäkään mä ylikinä käyttänyt. Ja sitten custom layerit, mitä sä oot tallentanut, niin sä voit importata täältä. Ja mitä muuta tässä ei sitten varmaan ollutkaan. Ei. Me palataan seuraavaan kerralla näitten tutoriaalivideoiden pariin. Se on moro!